Tchadam, Rahapodin jakso 3, 5 ja 6. Ja tämä on, vaikka se numero on iso, niin tämä on siis vuoden 2024 avausjakso. Siitä saatte. Niin, repikää siitä huumoria kuukausi. Joo, pari päivää sitten paukku isosti pommit. Niin. Ja itse asiassa me herättiin siihen, että jumma tjuffe, tänä vuonna paukkuu aika paljon erinäköiset rahapommit. Ja totta. Oli idea nyt siitä, että kerätään niitä tärkeimpiä asioita yhteen, että mikä on muuttunut, koska aika moni on muuttunut. Käy tänään vaikka työpaikka lounalla, niin mitä ihmettä, että siellä on tullut melkein euro lisää jokaiseen hintaan ja totta kai se lounarikin hinta on taas noussut, että aika paljon tapahtuu vuodenvaihteessa. Kyllä. Miten sulla meni vuodenvaihe? Aloitetaan nyt näistä tärkeimmistä. No se meni siinä pommitellessa. Pommitellessa, okei. Joo. Oliko se sitä edellisessä vai edellisessä jaksossa, niin käytiin jo läpi kaikki tämä, että miten tämä vuosi 2024 kehittyy. Et ei meidän osalta siitä sen enempää, sen voi käydä sieltä kuuntelemassa, niin tietää miten tämä menee. Sinänsä mun mielestä oli mielenkiintoinen huomio jossain, joku kaveri oli kerännyt kaikkien pankkien, KV-pankkien niin näkemykset tulevalle vuodelle ja se mikä siinä pisti paljon silmään, niin oli se, että niin kaikki näkemykset on aika lailla ristissä keskenään. Et siellä on niinku osa porukoista, jotka on sitä mieltä, että hurlum, hei, tukka taakse, elämä eteen, kaikki mihin sijoitat rahat, niin menee katosta läpi. Sitten osat sanoo, niinku, että joo, että ei näin, ei tule menemään, että tämä on niinku huono juttu. Ja sitten on sieltä keskivaiheelta sellaisia, että joo, että laatua, tekkiä, jenkkejä, tässä se on niinku isoja yhtiöitä, että niinku tavallaan niinku Magnificent Sevenistä puhutaan. Mä oon vähän yllättynyt tuosta, koska usein tämmöiset strategit kautta analyytikot, ne on kuin lammaslauma. Ne kipittää kaikki saman suuntaan. Mutta nyt jos se niinku lauma on koostunut siitä, että siellä on niinku niitä valkoisia lampaita ja sitten enemmän kuin yksi musta lammas joukossa sitten. Ja ne on eri mieltä. Eri mieltä tästä asiasta. Niin mä oon yllättynyt tästä. Niin, no siis itse asiassa se pisti vähän öögaan, että ne ei ollut sellainen niinku, että siellä ei tarvinnut sillä tavalla suurennuslasilla ymmärtää niinku niitä nyanssieroja, vaan siis kaiken kaikkiaan niinku, ehkä se summeeraus on, että niinku varauksellisesti positiivinen. Mutta sitten kuitenkin just näin, että niinku pitää olla vähän niinku varuillaan, että laatuyhtiöt, jotka tekee hyvää tulosta ja jotka jollain tavalla raidaa omalla alallaan AI:ta ja näin ollen päästään niinku hyvin paljon niinku siis tekkiin niinku laajasti, terveydenhuolto, digitaaliset ratkaisut, alustat sun muut ja sitten jenkit. Olkoonkin, että siellä olisiko HSBC, joka oli sitä mieltä, että niin kuin Eurooppa näyttää halvalta, siis tällainen viesti. Ja mun mielestä niin kuin pisti vähän silmään, koska Eurooppa näyttää halvalta syystä, mutta Mä luulen, että tämä räyhäkkä loppuvuosi on sekoittanut heidän pasmat. Nyt ne oikeasti tiedä sitten, että oliko tämä nousu tässä vai voiko se jatkuu enää vielä, kun toiset on vasta sitten päivittämässä Exceleitä, että hei, kyllä, aleneva korko, se varmasti tuo hyvät tuotot tänäkin vuonna tai jotain muuta. Niin, ehkä siis sellainen niin kuin muistutus siitä, että mikä Rahapodin viisaus tässä oli, jos sellaisesta voi ylipäätänsä puhua, niin oli ehkä se, että tässä tavallaan siitä lähtien, kun mentiin niin kuin negatiivisesta korosta johonkin 4 Euroopassa ja 5 Jenkkilässä, niin käytännössä osakemarkkina-arvostus ei liikahtanut mitenkään. Jos olisit survonnut tällaisen korkomuutoksen siihen diskonttokorkoon, siihen net present value cash flow-analyysiin, niin se olisi syönyt sieltä aika ison palan. Sekä niin kuin, teoriassa. No siis niin kuin cash flow-analyysissä olisi syönyt aika ison palan arvostuksesta niin kuin menemään ja itse asiassa bondipuolella myös, mutta ja ehkä siis huomio, että nyt kun näyttää tosiaan vahvasti siltä, että korot on lähtenyt nyt seuraamaan inflaation syöksykierrettä niin kuin kaakeleihin, niin jos siihen tulee vähänkään jotain epäilystä, että se ei tulekaan niin kuin vapaa pudotuksella alas se korko, niin se on niin kuin enemmänkin niin päin, että sit huolestuttaa, niin kuin, että se korko on niin kuin nyt tavallaan
hyvin tällainen herkkä juttu, aihe vuonna 2024. Niin, se on varmaan, että keskuspankkien kaiken näköiset pienetkin vihjailut, rivien välistä sanomiset siitä, että mitä korolle tulee tapahtumaan. Huono sanavalinta. Niin. Jotain, että se voi tulla isokin liikahduksia sitten. Että kannattaa olla hereillä. Joo. Mutta hei, pieni rikäppi vielä tuohon, että viime jaksossa sitten viime vuoden puolella me vähän voivoteltiin Nokiaa siinä, että meidän entinen kruununjalokivi, että miten sillä nyt, pääseekö se ikinä lentoon tästä ja niin poispäin. Niin. No, miten siinä sitten kävikään? No sitten Nokia päätti vielä vuoden lopuksi. Kuunneltuaan Rahapodin jaksoon. No vähän sillä tavalla, että mä melkein näkisin tämän tilanteen, yllätti tämmöisellä tulosvaroituksella ja tämä tulosvaroitus tuli vähän yllättävää aikaa, että siinä vaiheessa kun muut jo niin kuin sytytti sytytyslankaa tykäristä, niin siellä Nokian johtoryhmä, ne istui itse asiassa tuolla maksuliikenneosastolla ja ne kaikki katto pankkitilin saldoa. Tuleeko sinne jotkut royalty-maksut patenteista, mitä on odotettu, kun kuuta nousee vai mitkä on ohjeistettu viime vuodelle. Ja siinä vaiheessa, kun varmaan viimeisenkin pankkitilin tämä cut-off-aika tuli sitten, että sitä ei voida enää kirjata tälle vuodelle, edelliselle vuodelle. Siis. Niin siinä sitten oli pakko nopeasti raapustaa viestinnän kanssa tämmöinen tulosvaroitus ja laittaa se sitten niin kuin kaikkien yllätykseksi siinä käytännössä vuoden viimeisinä hetkinä ulos. Joo, ja niinhän se on, että se tulosvaroitus ei ole sellainen niin kuin valittava asia, että laitetaanko tulosvaroitus ulos vai eikö laiteta, vaan se on aika tarkkaan kirjattu, että heti kun on syytä laittaa, niin se pitää laittaa välittömästi. Ja se on ihan sama, että onko niin kuin, näiden tulosvarastusten osalta, niin ei eletä niin kuin viikonloppuja tai kesälomia tai muutakaan tällaista suunnitelmataloudessa totuttuja juttuja, vaan niin kuin, se on vaikka 4 aamulla keskellä hiihtolomaa viikonloppuna pyhäpäivänä. No mieti nyt, että jos ne oli ns. Ohjeistettu ja buukattu viime vuonna ne tulot, niitä ei tullut, niin kai se oli pakko toimia. Niin. Et päästiin sen jälkeen sitten Chamonixin nyt ei enää, tiedetään, että nyt ei enää kirjata mihinkään meidän pankkitille yhtään mitään, niin sitten todetaan, että oho, sieltä puuttuu niin kuin 50%, niin sitten pakko tehdä jotain. Mulla on pakko vielä tarttua tähän sillä tavalla, että mua vähän ihmetyttää tämä kuvio. Että Nokialla on iso patenttisalkku ja niistä tulee sitten tuloja. Mutta jos sä meet vaikka sun lähikauppaan, tai lähisupermarkettiin, niin siellä on irtarihylly. Niin. Paljon niin kuin erinäköisiä irtareita. Kauppias on viritellynä siihen. Se on oikein sen houkuttimeksi. Irtokarkkeja siis. Joo. Se on vähän kuin tämä patenttikokoelma, mitä Nokialkin löytyy. Joo. Niin antaako se kauppias, että se asiakas se vähän niin kuin nyplää niitä irtareita ja vähän niin kuin lutkuttaa niitä ja pistää takaisin ja kerää omaan irtaripussinsa ja sanoo kassalla, että hei, mä maksan myöhemmin nää sitten, eikö se ole sulle ok? Niin eihän irtarihyllylläkään toimita näin. Minkä takia toimitaan patenttien kanssa? Jos se kiinalainen taho haluaa käyttää näitä patentteja, niin sitten se pitäisi maksaa niistä kanssa, eikö niin? Kyllä. Ihan selkeä homma. Ei mitään poikkeuksia tässä. Mutta jos se maksetaan niin kuin toteutuneiden myyntien pohjalta, niin sitten se täytyy katsoa, mikä se myynti on ollut. No, joku syy pitäisi se, jos se on niin kuin ennustettu, että se raha pitäisi tulla viime vuonna. Niin. Nyt on annettu sillä tavalla, että ei oikeastaan edes tiedetä, paljon sitä on rahaa tulossa, milloin se on rahaa tulossa. Niin. Mitä peli tämä tämmöinen on? Pitäisikö se nyt Nokian pikkuhiljaa niin kuin kasvattaa itselle semmoista kunnon niin kuin muskelit? Niin. Että mitä tätä hommaa pyöritetään? Mä sanoisin nytten, Pekka Lundmark, kokoon nyt se johtoryhmä kasaan, pistätte pyörimään Rocky Ykkösen Eye of the Tiger -kohan siinä. Joo. Silloin kun toi Rocky lähtee hankkimaan näitä voittajan tunteja, pistää kellon soimaan 4 aamulla, harmaa huppari päälle, lähtee juoksemaan silleen aamu-usvaan sinne, se musa pauhaa siinä taustalla, se antaa Rockille motivaatiota, juoksuu, varjonyrkkeilyy ja sitten ne portaat ylös ja se tuuletus siellä sitten, se jonkun pyramidin huipulla, missä ikinä nyt onkaan siellä. Joo. Niin vähän niin kuin samaa fiilistä niin kuin teille. Ja nytten, miten te saatte nyt rahat näiltä kiinalaisilta pois näistä patenteista? No ei se vaadi sen kummosempaa kuin hei, mitä te laitteet olette tuottanut? Verkkolaitteita. Te todennäköisesti tiedätte kaikki data, mikä siinä liikkuu. Jos ne on 5G-patentteja, mitä on maksettu, hidastakaa sen niin kuin
kännykkävalmistajan kännyköiden liikettä. Te voitte kohdistaa se vaikka kiinalaisiin, pelkästään se firman johtoryhmään sillä tavalla, että siirrätte sen keskiajalle. Että se on vaikka 2G-liikennettä, enää liikkuu siinä sen lippulaivapuhelimessa. Niin mä sanon, että rahat rupeaa pikkuhiljaa tulee nopeammin sinne tilille. Kyllä. Et mitä ihmettä, että älkää olko noin nössöjä, siis oikeasti. Niin. Te pistätte niinku tämmöiset normaalit yksityissijoittajat tässä niinku tutkimaan, että mitä ihmettä siellä niinku firmassa tapahtuu. Näyttäkää nyt sitä muskelia pikkuhiljaa. Vähän niin kuin Suomi, niin. Sääntö Suomi. Niin. Vähän niin kuin sama juttu, että täällä me Rosvo-terroristin valtio naapurissa ja ei vähän välittää pyyhkiä takapuolta kaikilla mahdollisilla sopimuksilla ja näin. Ja me jatketaan sitä niiden sääntöjen tulkitsemista niin kuin edelleen tämän Rosvo-terroristin valtion hyväksi. Se on ihan naurettavaa. Sä komppaat nyt tässä. No mä komppaan kyllä. Siis pitäisi se mojo löytää pikkuhiljaa uusiksi. Että periaatteessa, jos te teette tämän, ne näytätte nyt iso keskaria sille isolle Kiinalle ja siellä jollekin firmalle ja otatte ne rahat tänne, niin te näytätte mallia myös Suomelle, kuinka tästä noustaan. Just näin, joo. Siis nyt molemmat teistä niin kuin jollain tavalla palauttaa sen menneen ajan kunnon tekemisen meiningin. Niin, just näin. Sitten semmoinen, ne rahapommit, me luvattiin, että ne paukkuu, ja nyt ne paukkuu esimerkiksi osakesäästötilin osalta. Joo. Sauli on viimeinkin allekirjoittanut uuden lain, jolla osakesäästötilin se maksimisumma, jota sinne tilille voi tallettaa, niin se on nostettu 50 100, eli 50 000 100 000 euroon. Joo, en tiedä, onko täällä oikeasti niin kuin mitenkään hirveän isoa merkitystä yhtään kenellekään. Mutta kun tästä kun puhuttu, niin nyt kaikki maalaa semmoista kuvaa, että nyt ne rikkaat, nyt ne tanssii ripaskaa tuolla ja ne on ihan hulluna tästä muutoksesta. Mutta loppupeleissä mä en tiedä yhtään rikasta, joka käyttäisi osakesäästötiliä. Tämä on ihan normaalin palkansaajana tämmöinen säästötili, mille hän haluaa esimerkiksi vaikka osinkoa maksavia lappuja kerää sitten. Mä luulen, että niin kuin demareiden harakkaa myöten, niin nämä asiat, hän on itse asiassa kohtalaisen varakas osakesäästäjä, että varsinkin hänen voimilla varmaan, niin nämä kaikki asiat ymmärretään kyllä, mutta että silloin kun osakesäästötili tuli, niin oli niin kuin poliittisesti vähän hankalaa niin kuin tiettyjen piirien nyt sitten niin kuin hyväksyä sellainen, että okei, että 100 miljoonaa voi laittaa ja se on rajaton suoja ja bla bla bla. Ja sitten kun sillä ei ole niin kuin ollut mitään merkitystä, että niille, joilla on niin kuin oikeasti rahaa, niin eihän se ole edes enää Suomessa se raha. Siis meinaat, että superrikkaat ei täytä nyt kylpyammetta rahalla ja ui siinä sen takia, että osakesäästötilin raha on noussut 100 tonnia. Varmaan joku laittaakin, mutta en mä sitä sano, että totta kai onhan se ihan mahdollista, mutta possahan saa kasvaa ihan mihin tahansa sfääreihin. Eli jos olet laittanut se 50 tonnia, niin jos sulla on se milli siellä nyt, niin se on ihan fine. Nyt voit laittaa tuplasti isomman summan. Varmaan se jotakin liikuttaa, mutta en mä nyt väittäisi, että niinku valtiollisella tasolla niin tämä on nyt siis tällainen, niinku, että nyt menee niinku, spasmat kaikilta sekaisin ja rahat lähtee suuremmissa määrin liikkeelle yhtään mihinkään, vaan on tämä nyt tällaista silmälumesäätöä niinku periaatteessa. Sinänsä koko raja on ihan dorka, mutta et siellä ylipäätään saa mitkään rajaa, mutta tämä mun pointti oli se, että mä ymmärrän sen kyllä, että se on niinku poliittisista syistä niin jouduttu laittaa nyt jotain sinne, että otsikot ei just näytä siltä, että ne 2 miljonääriin laittoi nyt rahansa tonne noin ja tämä on niin väärin. Hei, tämä maa tykkää rajoista. Uudellamaallakin oli 2 vuotta sitten raja. Vai oliko jopa 3 vuotta sitten? Mutta niin, tykkää ja ei tykkää kyllä. Se kesti kauan saada se itäraja kiinni, mutta kokonaiset 2 viikkoa tai mitä siinä meni. Mutta anyways. Mutta hei, mentäisikö nyt sitten asiaan? Nämä asiat muuttumat. Rahapommit vuonna 2024. Osa näistä on jo muuttuneet. Osa muuttuu tämän vuoden aikana. No pistä siihen vähän listaa tulemaan, niin mitä kaikkea kivaa sieltä tulee? Onko nämä positiivisia vai negatiivisia muutoksia? Voisi vähän ottaa semmoisen pienen perstuntuman tähän aina sitten, kun sä oot yhden kohdan esitellyt siinä. Kyllä, ja todettakoon, tämä ei ole tyhjän niin kuin kokonainen lista, että tässä ei ihan kaikki, koska näitä nippelimuutoksia on aika paljon, mutta
jos nyt lähdetään näistä isoista asioista, niin työeläke nousee taas. 5,7% viime vuoteen verrattuna. Eli nyt eläkeläiset ui nyt siinä ammessa setelituppaikalla. Ollut eläkeläinen, niin siis niin kuin, suhteellista vaurastumista niin kuin ihan tolkuttomasti. Kelan maksamiin eläkkeisiin, vammaistukiin, toimeentulotukeen ja sotilasavustukseen tulee vuoden alussa sitten vielä isompi korotus, 5,9% korotus. Työeläke 5,7%, Kela maksamiin näihin niin 5,9% korotus. Veronmaksajain keskusliiton ennusteen mukaan eläkkeiden ostovoima kasvaa roimasti vuonna 2024, kun eläkkeiden indeksikorotukset päihittävät inflaation taas. Joo. Ja siis kaikki ne, jotka niin kuin, pyörittää tätä maata ja kantaa sen niin kuin, verotuloja tähän maahan, meiltä on niin kuin, ostovoimasta lähtenyt sellainen 8-10% haihtunut tuhkana tuulee. Se, että inflaatio tulee alas, niin se ei tosiaan poista sitä. Me ollaan siis köyhdytty sen verran. Mutta auta-armiassa eläkeläisillä on ollut niin kuin kyllä takatukka edessä ja naamat täynnä hampaita. Mä en ihan täysin ymmärrä sitä, että minkä takia näitä sidotaan esimerkiksi vaikka sijoitustuottoihin, työeläkepossan sijoitustuottoihin. Se on jotenkin loogisempi sitten, että et jos se tuottaisi hyvin, sitä mammonaa voisi vähän palauttaa sitten parempina eläkkeinä. No se on sen takia, kun se on tällainen niin sanottu takuueläke. Että se on niin kuin, että sä voit niin kuin tavallaan luottaa siihen, että sä teet sillä eläkkeellä jotain. Niin nyt sitten tällä tavalla. No, mutta tuossa loppuvuonna olikin iso ryysis eläkkeelle. Ei mikään ihme sitten. Ei. No sitten lapsilisät. Vuoden alussa lapsilisän yksinhuoltajakorotus suurenee 5 eurolla. Ja lapsilisiin tulee korotus perheille, jossa lapsi on 4 tai enemmän. Suurperheelle? Lisäksi yksinhuoltajien ja alle 3-vuotiaista lapsista maksettava lapsilisää korotetaan. Toi on niin kuin ihan niin kuin ok. Eli siis esimerkillisesti näin, että perheen 5. ja jokaisesta seuraavasta lapsesta maksettava lapsilisä suurenee 10 eurolla 192 euroa 69 senttiin kuukaudessa. Siis niin kuin ekasta lapsesta saa jotain 90 ja 100 väliltä ja 4. niin vissiin jotain 170 ja 5. ja siitä seuraavat 10 lasta, niin täällähän tekee jo niin kuin rahaa. Vääntää vaan kersaa ihan hemmetisti, niin rahaa tulee ikkunoista ja ovista. No eikö se nykyisellä ruokakauppaa jo pelkästään tuommoinen summa kuukaudessa mene? Sitten lapsilisän muutokset tulevat voimaan vuoden alusta, eli nämä on nyt jo pelittää ihan täysillä. Mutta alle 3-vuotiaiden lasten lapsilisä nousee 26 eurolla vasta huhtikuun alusta alkaen. En tiedä miksi, mutta tällainen kuitenkin. Siis lapsien syntymistä Suomeen tuetaan, suurperheitä tuetaan, eläkeläisiä tuetaan. Näillä on asiat aika lailla hyvin. Sitten opintotuki. Tämä on nyt niin kuin, ikään kuin asia, josta on ollut, joka oli viime vuonna aika paljon tapetilla, oli kaikennäköistä yliopiston valtaamista ja sun muuta, niin opintolainan valtiontakaus suurenee elokuussa. Eli kun otat opintolainaa, niin valtio takaa suuremman osan. Yli 18-vuotiaat toisen asteen opiskelijat ja korkeakouluopiskelijat voivat saada opintolainaa 850 euroa kuukaudessa, siis tällaisista opintotukikuukausista, ja alle 18-vuotiaat toisen asteen opiskelijat 400 euroa kuukaudessa. Opintorahan määrä pysyy ennallaan, eli ei sitäkään nyt sitten leikattu, ja se on käytännössä noin 280 euroa kuukaudessa. Eli kun sä mittaat siitä, että saat sä opintotukea, niin siis puhutaan siitä, että miltä kuukausilta sä saat sitä. Jos sulla on yli 40 tonnin tulot, niin sit sä et saa mitään, ja jos on jotain vähempää, niin sä saat jotain joiltakin kuukausilta, ja se tarkoittaa sitä, että sä saat sen opintorahan ja tämän opintolainan valtion takauksen joltain määrää kuukausia. Ja
ja niillä mennään. Nohan tossakin se on melkein 10 tonnin vuodessa, että jos opiskelee vaikka 5 vuotta, niin 50 tonnia lainaa sitten. Joo, ja siis lainahan ei tarvitse nostaa, mutta että kuitenkin tällainen kuvio nyt on olemassa. Ja silloin kun me opiskeltiin vähän aikaa sitten, niin silloin se oli niin, että se opintorahan osuus oli korkeampi ja opintolainan osuus pienempi. Ja tällä tavalla tämä on niin kuin keikahtanut nyt, että se niin kuin opintolainan ottaminen on herkemmässä, jotta sä pärjäisit, ellei sä sitten suostu menemään alemman kassan duuniin tai jotain muuta. No monihan varmaan miettii sitä, että sanotaan, että pystyy sinnitellä tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten jos haluuko kiihdyttää sitä valmistumista, että valmistuu vaikka vuotta tai puolta vuotta aikaisemmin, ottaa lainaa siinä loppuvaiheessa, kun taas sitten venyttää sitä vuodella ja sitten ehkä hävii niitä työtuloja, mitä sen vuoden aikana sitten mahdollisesti saisi tehtyä siellä. Joo. Että kumpi on niin kuin järkevämpää. Mutta tämmöisiä trade-offeja. Mutta paljonhan se myös ajoituksesta, että milloin sinne työmarkkinoille kannattaa sukeltaa. Kyllä, ja kyllä siinä aina kannattaa sukeltaa heti silloin, kun saa sen ensimmäisen pestin ja pään auki. Meinaatko, että sun ei pelkkää lainaa, ja sitten sä 3/5 huomaat, kun sä oot viimeinkin valmistumassa siellä, että hetkinen, että tämä on kertonut aika paljon tätä lainaa, että mitäs nyt tässä sitten? Joo, ei välttämättä niin. Joo. Olet ihan oikein arvasit. Asuminen sitten, yleisen asumistuen korvausprosentit pienenevät, okei. Eli kun perusomavastuu kasvaa 42% 50%, ja tuen korvausprosentti pienenee 80% 70%. Tämä nyt ei koske pelkästään opiskelijoita, vaan siis kaikkia heitä, jotka saa yleistä asumistukea, noin 1/3 helsinkiläisistä. Ja yleistä asumistukea ei makseta omistusasunnon asumismenoihin enää ensi vuodesta lähtien tai alkaen. Okei. Eli sä et voi saada asumistukea, kun sä oot ostanut itsellesi kämpän, niin sä et voi enää saada asumistukea. Niin, vaikka energiahinta tai joku muu vastike tai joku muu sitä ryöpsähtää sille katos läpi, niin sitten kidut sen kanssa. Ja ensiasunnon ostajan varainsiirtoverovapaus poistui 1.1. tätä kuluvaa vuotta, eli pari päivää sitten. Ja tämä nyt on ollut se, joka on boostannut näiden yksiöiden myyntiä niin kuin aika paljon. Pari kuukautta. Pari kuukautta tässä loppuvuodesta, ja nyt kaikki asuntovälittäjät sitten sanoo, että joo, että markkinat is back, ja tästä tämä lähtee. Mutta markkinat tuskin on back, mutta seurataan tilannetta. Seurataan tilannetta, voihan sitä olla väärässäkin, mutta välillä jäänyt vähän sellainen mako, että jengi on maksanut niin kuin 20% ylihintaa jostain kämpästä sen asian eteen, että ne saa 2% hyödyn. 2% hyödyn tosiaan. Mutta mitä suomalaiset ei tekisi verojen eteen? Että jos sä pystyt jollain tavalla veroja optimoimaan, niin. Se sun tavallaan se. Kyllä sä mielellään maksat 100, että sä säästät 2 euroa veroissa. No, en mä tiedä, mutta nämähän on ihan mutuja, että mistä sen tietää. Mutta että aika paljon niin niitä yksilöitä on mennyt Kelan läpi tuolla markkinoilla näin Helsingissä ainakin, kun on sitä markkinaa sattuneesta syystä seurannut. Ja sitten Kela ohjaa halvempaan asuntoon, eli jos sä asut liian kalliisti, niin asumismenot hyväksytään vain asumisnormin mukaisina. Eli sä et saa enää, niin kuin, jos sä asut kaivarissa, sulla on 5 tonnin vuokra, niin valtio ei nyt sitten enää korvaakaan sitä vakiomääräistä prosenttia siitä asumiskulusta. Miten se valtio nyt heittäytyy näin hankalaksi tässä? En mä tiedä, eikö tämä ole ihan kohtuutonta? Nyt ne maksaa vaan sen jonkun pienen osun, joka on niinku kohtuullisesta vuokrasta. Onko tässä ne kannusteet, mitä sä joskus peräänkuulutit sitten? Että, no onhan tämä nyt. Että jokainen euro, minkä sä pystyt tässä asumisessa säästämään, niin se on sun oman pussin. Mutta siis onhan se vähän nyt niin, että niinku aikuisten oikeasti, niin eihän se voi olla niin, että valtio elättää ihmisiä. Tähän asti se on hyvin sopinut kaikille. Joo, ja tästä on ollut paljon kirjoituksia myöskin tässä joulupyhien aikana, että Pirkko-Liisa C. ja Pekka-Matti toi, niin toteaa, että millä mä nyt elän, kun nämä tuet pienenee, kun mä en halua käydä töissä kuin 21 tuntia viikossa, tai mikä se nyt oli se lukema. Mä kuitenkin uskon, että nämä tällaiset esimerkit on aika harvassa,
näitä tyyppejä totta kai on, mutta että kuvastaa mun mielestä kaikella toivotulla selkeydellä sitä, että mihin valtiota ei ole tarkoitettu. Mutta jos se tuntimäärä on se, mitä sä haluat, niin sit sun pitää niinku työskennellä fiksummin, ja se ehkä onnistuu jollain tavalla yrittäjänä, jos sä oikeasti mietit, miten homma skaalautuu, tai sitten palkkatöissä, tee niitä tunteja, mistä maksetaan. Tee yötöitä, tee sunnuntaitöitä, silloin ei tarvitse tehdä niin paljon tunteja. Et miksi sä oot siellä niinku mahpe niinku 9–5 sitten tekemässä hommia? Ei silloin mitään rahaa saa. Ei. Nämä on siis näitä, mutta kyllä siis kun näitä rahapommeja tässä selaili läpi, niin kyllä ei sitä voi olla ihan välttämättä siitä huomiosta, että ei hemmettiä, maksetaanko tällaisestakin. Ja kyllä kyse ei nyt ole taaskaan siitä, että ne, jotka sitten on tottunut saamaan näitä rahoja, niin kyllä mä sen ymmärrän, että se on tosi ikävää, kun niistä joutuu niin kuin luopumaan näistä eduista tai etujen suuruuksista. Mutta kyllä se niin kuin syyllinen on kaikki ne, jotka on sallinut tämän kuvion menevän niin kuin näin pitkälle. Et se on vähän niin kuin se sama asia, mistä aikaisemmin puhunut, että jos firma joutuu laittaa jengiä pihalle, niin ei se ole se, joka laittaa jengiä pihalle, joka se syyllinen. The messenger siis. Niin, se ei ole se, vaan se on se, joka rekrytoi ne kaikki turhat tyypit sinne, siis liiketoiminnan kannalta turhat tyypit sinne. Sehän on se syyllinen. Ja tavallaan näissä niin kuin valtion tuissakin niin vähän niin kuin sama juttu, että se, että nämä leikataan, niin siis totta kai mä fiilaan, mä ymmärrän tosi hyvin, että jos sä oot niin kuin rakentanut sun elämän niin kuin näiden varaan. Tukien varaan, mitkä monet ihmiset ovat, niin siis totta kai niiden leikkaaminen sattuu, koska se on oikeasti taas ihan oikeiden ihmisten elämät menee jopa pilalle tässä. Jos niin kun ihminen on älyllisesti rehellinen ja ottaa pari askelta taaksepäin ja niin kun jos esitetään kysymys, että onko se niin, että valtion pitää elättää ihmiset niin kun sellaiseen elintasoon, mitä ne haluaa, niin mä väittäisin, että älyllisesti rehelliset ihmiset kyllä sanoo, että no eihän se nyt ihan noin ole. Ja sen takia tämä systeemi on mennyt vähän niin kuin päätyyn ja nyt siitä on pakko niin kuin, sitten kun ei olla valtion talous, tai siis Suomen talous ei kasvanut viimeiseen 15 vuoteen ja alijäämällä mennään. Kelahan on paisunut kuin pullataikina, sehän on valtiossa nykyisin. Joo. Kaikkihan me saadaan jotain tukia sieltä. Kyllä, no tämä on nyt oma mielipide, mutta että yhtä lailla, jos sitten jossain luin jotain juttua niin kuin sotesta, jostain niin kuin kokemusasiantuntijasta, joka oli yrittänyt saada vanhan isänsä hoitoon, niin ei onnistu, koska ei ole rahaa. Peräänkulutetaan taas tätä tehostamista, eikö niin? Eli enempää parempaa vähemmällä, eikä niin kuin vähemmän huonompaa enemmällä, niin kuin se sote on mennyt. No varmaan se, näin jälkikäteen katsottuna se finanssikriisi olisi ollut se luontevin pointsi, milloin nämä uudistukset olisi pitänyt tehdä. Nyt ne on vaan jäänyt pendimään 15 vuodeksi ja tämä on niitä odotellessa. Mutta hei, jos tätä listaa katsoo, niin tämähän on vähän tämmöistä kosmeettista kuitenkin vielä tässä vaiheessa. Jos varsinkin johonkin Milaihin vertaa siellä Argentiinassa, niin joka laittoi 21 ministeriöstä niin kuin jätti 7 jäljellä tai jotain tällaista hehtarilukemaa. Mutta jos katsotaan listaa, niin olisiko tämä Iiro Viinasen lista? No ei olisi. Iirolla oli vähän isompi toi sakset, millä se leikkeli näitä. Kyllä. Sitten omaishoidon tuki. Hoitopalkkion vähimmäismäärä nousee. Eli siis jos sä pidät huolta sun vanhemmasta tai puoliso on jotenkin huonossa hapessa, niin hoitopalkkion vähimmäismäärä nousee 462 eurosta nousee 462 euroon kuukaudessa ja hoidollisesti raskaan siirtymävaiheen hoitopalkkia on vähintään 924 euroa kuukaudessa. Eli tämä nousee. No voisiko tämä nyt olla jollekin, että hei, mitä jos mä nyt otan sen vaikka mummon tänne asumaan? Et se mummo, kun se on sen palveluasunnossa, se maksaa sen 5-6 tonnia yhteiskunnalle kuussa heittämällä. Nyt tekisit palveluksi yhteiskunnalle ottamalla sen tänne ja saisit siitä jonkin korvauksenkin tästä. Tämä on just tämä, että nämä ei ole niinku, siis yksiselitteisiä. Että sun pitäisi niinku tunkea se pää niinku näiden niinku eri huomioiden keskelle ja niinku
päätellä sitten niin kuin suurella vaivalla, että miten tämä, niin kuin, mikä tämä nettovaikutus tästä koko kuviosta on. Ja useinhan se tuntuu siltä, että kukaan ei tiedä, mikä se nettovaikutus yhtään mistään on. Mutta tässä kuitenkin halutaan tukea nyt tätä omaishoitoa tukemalla sitä selkeästikin vähän enemmällä rahalla. Lääkkeiden vaihto halvempaa. Tämä oli tällainen, joka pisti vähän silmää. Et jos löytyy samaa vaikuttavaa ainetta omaavaa lääkettä halvemmalla, niin sitten joudut vaihtaa siihen. Eli tähän mennessä niin valtio on korvannut lääkkeitä niin kuin sen kalliimman brändilääkkeen mukaan, vaikka olisit voinut saada 5 samaa vaikutusta synnyttävää lääkettä. Mun mielestä tämä on hyvä. Eikö tämä nyt ole aika no-braineri? No on tämä aika no-braineri. Puhutaan geneerisistä lääkkeistä, eli siis sellaisista, jotka käytännössä, kun patenttioikeudet menee sille alkuperäiselle lääkkeelle, jonka avulla on pystytty 20 vuotta rahastaa kunnolla. Niin, pystytty 10-20 vuotta rahastaa kunnolla, ja sitten tulee geneeriset kopiolääkkeet siihen viereen, niin aika lailla niin kuin siis mun mielestä no-brainer, että siirrytään sitten, niin kuin valtio siirtää tukea sitä samaa vaikutusta aikaan saavaa lääkettä, mutta murto-osa hintaa. Kysymys herää, että miksi vasta nytten? Taisi olla no-brainer jo 10 vuotta sitten. Eikö? Et mikä se on, että tätä päätöstä ei ole saatu aikaiseksi heti, silloin kun tämä niinku ilmiö valkeni ihmisille. Niin missä ne muut no-brainer-päätökset, mitkä voisi tehdä samalla kertaa? Niin, ja mikä on se poliittinen tahtotila, että ei, kun me maksetaan noille valtion pussista näille sikaisoille lääkeyhtiöille mahdollisimman paljon. Mitkä on maailman niin kuin kalliimpia osakeyhtiöitä? No varmaan lääkeyritykset. Niin, sattuneesta syystä. Joo. Anyways, mennään eteenpäin. Toimeentulotuki, perusosan määrä suurenee. Toimeentulotuki, niin siis tämä on se viimeinen tuki, mitä löytyy, että kun sä menet nyt kaikista portaista niin kuin läpi, ja sulla ei enää mitään, ja kaikki rahatkin on palannut. Eli sä oot joutunut käyttämään kaiken niin kuin, tili tyhjä. Ja tyhjät ja rahastosijoitukset tyhjät ja niin kuin autot myyty ja niin kuin kaikki. Tämä on siis tämä niin kuin selviinjäämistuki. Niin sen perusosan määrä suurenee 5,9%. Eli sama kuin eläkkeet. Joo, mutta lasten perusosat kuitenkin pienenevät, koska niihin on viime vuodeksi tehty 10% korotus ja se ei ole enää voimassa. Okei. Tämä oli vähän nyt tällainen, en tiedä sitten mitä kaikkea tämän niin kuin takana on. Verotusta kevennetään. Palkansaaja saa enemmän rahaa käteen. Eli työn verotusta kevennetään kaikissa tuloluokissa. Esimerkiksi 2800 € kuukaudessa tienaavalla verotus kevenee 0,7 prosenttiyksikköä, eli noin 250 € vuodessa. 12 000 € kuukaudessa tienaavalla verotus kevenee 1,2%, eli 1800 € vuodessa. Veronmaksajan keskusliiton ennusteen mukaan myös palkansaajan ostovoima kääntyy selvään nousuun. Esimerkiksi keskituloiselle 3821 € kuukaudessa ansaitsevalle palkansaajalle ostovoima kohentuu jopa 750 € vuositasolla. Se voi kantaa sitten suoraan ruokakauppaan se 750 €. Niin. Eli et siinä mielessä niin tässä niinku ymmärretään, mitä niinku oppositiossa, jos puhutaan politiikasta, niin oppositiossa huudellaan, että jos 2800 € kuukaudessa tienaavalla verotus kevenee 0,7 prosenttiyksikköä, niin miksi sitten 12 tonnia kuukaudessa tienaavalla verotus kevenee 1,2%. Ja tästä se varmaan lähtee se, että rikkaille annetaan asioita ja näin, kun ne saa pitää suuremman osan tienaamistaan rahoista, mutta liittynee progressiivisuuteen, eli tämä progressiivisuushan on aika pystysuoraa. No sitten YELit on puhuttanut myös viime vuotena, niin yrittäjän työtulorajat muuttuvat, eli YEL-vakuutusmaksu, eli sitä yrittäjän maksama eläkemaksu pysyy ensi vuonna samalla tasolla kuin tänä vuonna. YEL-tulorajat kuitenkin muuttuvat. Vuoden vaihduttua, niin YEL-työtulon ala- ja yläraja nousevat. Eli alaraja nousee vähän päälle 9 tonnia ja yläraja
vähän päälle 200 000 tonnia. Okei, fine. Bensa. Valmisteveroja alennetaan vuoden 2024 alusta. Vaikutus on bensiinilitran veroihin arviolta noin 4,4 senttiä alentava. Diesellitran veroihin vastaavasti noin 4,9 senttiä litralta, jos arvonlisävero on laskettu mukaan. Tarkoittaako tämä sitä, että kun normaalisti me käydään ajaa pillurallia torilla aina perjantaisin, niin voidaanko me nyt tehdä tämän, kun Ale on tullut, niin myös lauantaisin käydä heittää kiesit siellä? No sen 4,4, riippuu vähän mikä mylly sulla on, että 4,4 sentin edestä. Että pikkukiesit siis? Niin, pikkukiesit. Että jos toi bensan hinta on, mitä se nyt on, jotain 1,80 senttiä niin litralta tällä hetkellä, niin... Kyllä se taitaa jopa allakin sen olla. Niin, no jopa allakin se, niin siis noin 5% enemmän sitten lauantainakin heitetään sitten, 5% edestä. Pidempi lenkki tai sitten niin, ja jos sulla on dieseli, niin se on ainakin se on yli 5%. No niin. Että näillä mennään. No niin, ja sitten vielä viimeisenä kirsikkana kakun päällä tässä, mitä me ollaan nyt kaivettu tästä esille, niin alkoholi. Väkevien juomien ja viinien veroa korotetaan, kun taas oluen hinta laskee. 33 senttilitran kokoisen oluttölkin verot alenevat noin 3 senttiä. Tämä on nyt melkein niin kova alennus, että oikein hirvittää, että miettii, että lähteeköhän tässä nyt sitten kaljottelu ihan niin kuin. Niin, että jos ostaa yhden keissin, niin ei ihan yhtä tölkkiä saa siihen kaupan päälle. Ei ihan. Joo. Mutta jos ostaa monta keissiä, niin sit saat ehkä sen yhden. Eli pitää ottaa monta keissiä. Se on niin kuin lopputulos tästä. Joo, mutta tuossa nyt ehkä logiikka on ihan kohdillaan, että kaikki tällaiset niin kuin haittoja synnyttävät asiat, niin niitä verotetaan enemmän ja sitten tällaista niin kuin elämisen peruspalikoita, niin sitä sitten tuetaan. Mutta että summa summarum, niin eläkeläisillä menee tosi jees, suurperheellisillä menee tosi jees, opiskelijoilla menee niin kuin kohtalaisen jees, eli niille ei tullut sitten inflaatiokorjausta sitä opintorahaa, mutta okei, saat vielä enemmän valtion takausta opintolainoihin, jossa pystyt ottaa sellaista ja sijoittaa osakkeisiin, niin pitkällä tähtäimellä niin se niin kuin sit mahdollistaa sittenkin enemmän. Asuminen tiukkenee snadisti, ehkä takaisin siihen, että onko se valtion homma kustantaa meidän asuminen. Ymmärrän kyllä, että väliaikaisesti voi olla näin, mutta että jatkuvasti niin ehkä ei. Ja siinä oli just tämä, että sä et voi asua ihan miten kallisti tahansa ja valtio maksaa aina sen tietyn prosentin siitä, vaan se lyödään nyt niin kuin, siihen tulee katto ja halvempia lääkkeitä niitä saa edelleen, mutta kalliimpia ei. Mutta pakko sanoa nyt, että tässäkin oli periaatteessa vaan tänä jäävuoren huippu näistä kaikista muutoksista. Niitä on paljon. Kyllä. Näitä pommeja on aika paljon. Nyt jokaisen pitää vähän miettiä, mitä ne just mulle osuu nämä muutokset. Joo, takoo Exceliin kaikki asiat ja kaikki oma tulopuoli ja tsiikaa, että mitä se vaikuttaa ja sitten laittaa sinne vaihtoehtoskenaariot myös, että jos mä teenkin näin, niin kannattaako se enemmän tai vähemmän tai näin. Mutta jotenkin nyt pitäisi niinku ymmärtää näiden muutosten vaikutus, koska se on käytännössä kaikkien muutosten vaikutus tuli melkein jo vuoden alusta. Muutamalla tuli vasta jossain huhtikuun alusta. Mutta käytännössä se, että mitä tämä nyt tarkoittaa. Nyt kun mä odotan sitä eka palkkapussia tai eka tukipussia, mikä ikinä sieltä nyt tilille pamahtaa, niin miten toimin tästä eteenpäin? Niin. Ja en mä tiedä, onko normivuonna näin paljon muutoksia. Ei välttämättä. Mä en osaa sanoa. Mä en ole niin kuin viimeisen 10 vuotta seurannut näitä asioita sillä silmällä näin tarkasti, mutta nyt tämä tuli tavallaan eteen ja mun mielestä oli niin kuin ihan mielekästä niin kuin ymmärtää, että okei, mitä tässä nyt sitten tapahtuu, että vuodenvaihteessa niin tuli nyt liuta niin kuin kaikennäköisiä säätöjä ja muutoksia läpi. Ja ehkä tämä niin kuin päällimmäinen huomio, se voi olla, että tässä on niin kuin valinnut sellaiset aiheet, jotka jotenkin kiinnostaa itseään enemmän tai näin, mutta en mä nyt tiedä, että onko tämä niin kuin sysimustaa millään tavalla kokonaisvaltaisesti. No ainakin nyt, jos on duunissa, saa palkkaa, niin tuossa olisi ehkä motivaatio tehdä vähän lisää duunia jopa, koska sitä nyt on veromuodossa alennettu. Saattaa olla, että sitä jää paljon enemmän käteen. Voisi jäädä jopa sijoituksiin.
Että jos nyt on menty plus minus nolla tulot ja menot tähän asti, Joo. nyt mahdollisesti tulee pikkusen lisää palkkaa, jos pystyt pitämään sun oman inflaation kurissa, eli se mitä sä siinä kaikkea sun kulutuksia ja ruokakauppaa sun muuta hukutat, jos sä saat sen pidetty viime vuoden tasolla, niin sun pitäisi periaatteessa olla semmoisessa tilanteessa, että hetkinen, mullahan jää jotain vähän ylimääräistä. Ja sitä ylimääräistä voi kasvattaa myöskin monella muullakin tapaa. Mä oon niin kuin sattumoisin, mulla on niin kuin edelleenkin kesken meidän perheen niin kuin kulujen läpikäynti, mutta siis niin kuin, eikö se pitäisi vaan laittaa Exceliin? Et sä oot täällä, sä sanot että muille, että laita ne Exceliin, mutta sä oot kotona, sä oot sitä sama homma. Se on Excelissä. Okei. Okay. Joo, mutta mun täytyy niin kuin perkaa ne kaikki niin kuin vuoden ajalta, perkaa ne kaikki kuluerät ja niin kuin, ryhmittää ne niin, että mä ymmärrän, mihin nämä kaikki rahat menee. Perkaa kuin ahven, niinkö? No vaikka niin, joo. Sinne niin kuin vielä se housut pois. Mutta niin fyrkkaahan menee niin kuin asumiseen ja ruokaan itse kullakin. Et niihin pitää se ensimmäinen katse suunnata sitten. Kyllä. Ja niin kuin me toissa edellisessä jaksossa niin todettiin, niin aina on hyvä aika kilpailuttaa lainat. Et riippuen vähän milloin se on ottanut, niin voi olla mahdollista saada parempi diili nyt taas. Nyt kun taas näyttää sieltä, että korot on alaspäin menossa ja jotain tällaista, ja jollain pankilla voi olla vielä niin kuin tase ihan kondiksessa ja muuta näin, ja haluaa niin kuin saada nyt kasvatettua tätä lainasalkkua, niin sillä tavalla, niin kuin jos on omistusasunto alla, niin sitten kilpailuta lainat. Jos sulla on vuokrakämppä, tarkista, että markkinoilta ei löydy jotain sellaista asuinaluetta, jossa sä yhtäkkiä voisitkin asua, niin kuin sun elintaso voisi olla, se ei ole välttämättä ihan keskustassa, jossa sinänsä enää ole mitään, vaan se on vähän jossain periferiassa, jossa on niin kuin keskustaa halvempi asua vuokralla, ja itse asiassa sun elintaso paranee, kun sulla on raikasta ilmaa ikkunan ulkopuolella, ja siellä on niin kuin puroradat ja muut niin kuin ihan suoraan niin kuin ove edestä ja kaikkea muuta, ja sulla on niin kuin ulkovälinen varastot on niin kuin modernisti niin kuin olemassa, että sä, niin kuin, tiedätkö, maan tasolta pääset työntämään sen fillarin suoraan ulkovälinen varastoon, eikä niin kuin yrittää taittaa sen niin kuin jonkun 500 kulman kautta niin kuin johonkin kellarikomeroon niin kuin keskustassa. Niin periaatteessa, jos sä oot joku 2, 3, 4 vuotta sitten, sä oot ottanut jonkun vuokrakämpän vaikka, ja se ei toimi sulle enää ollenkaan. Niin. Siis ihan niin kuin, katsot rehellisesti peiliä ja kysyt itseltäsi, että onko tämä minun unelmakämppä? Ja sit sä tiedät, että siellä on vaikka 50 juttua, että minkä takia tämä ei todellakaan ole unelmakämppä, eikä se olisi halpa. Niin mitä sä enää mietit tässä? Niin. Että nyt oikeasti tässä tilanteessa voi löytyä vaikka miten hyviä vuokrakämppiä, että moni vuokraantaja, no ihan sosee sitten, että voi ottaa yhtään vapaa kuukautta vuokralaiset, että kuka tahansa tulee, niin että sä sainataan tästä 10 vuoden paperi samat tien. Joo, ja siitä sitten totta kai täytyy laskea sitten muuttokustannukset päälle ja näin, mutta jos on nuorehko ja on vielä joitain kavereita olemassa, niin järkkää hauskat muuttobileet sillä tavalla, että ensin muutetaan ja sitten on siskon makkarakeittoa ja olutta ja ruisleipää tarjolla tai jotain, että tehdään siitä niin kuin hauska projekti, niin sitten se välttämättä olekaan edes niin kallista. Mutta joka tapauksessa niin tosiaan aika ajoin kannattaa katsoa oikotieltä tai etuovesta, mikä se nyt on, missä maailma makaa. Ja epäviralliset kanavat, ne kaikki kattelee niistä tietyistä samoista paikoista. Mitkä on ne sun epäviralliset kanavat, mistä sä voit sen löytää? Että ne pitää niinku selvittää eka ja sitten olla siellä ekana kärppänä. Mutta muuttobileet, hei, eikö tämä homma nyt ole, eihän se nyt niin kallista. Sun täytyy löytää se keijo, jolla on se paku, jonka sä kustut mukaan sinne muuttobileisiin. Niin. Sitten pari pizzaa ja sitten just tuli näitä veromuutoksia, kun ostat 2 keissiä, niin sä saat 1 tölkin kaupan päälle sitten. Siis se on kuin, että sä laittaisi rahaa etutaskusta vasempaan taskuun, takataskuun. Joo. Kyllä, ja sitten tosiaan ne ruuat kannattaa hakea Lidlistä, eihän se miksiään muutu. Me ollaan nyt todettu, että siis mä itse sillä tavalla, että on asioita, joita ei saa muualta kuin Lidlistä. Mä käyn ne hakea sieltä. Ja tyypillisesti ruokakassi on niinku sen hinta, se ei ole niinku 10% halvempi Lidlistä kuin K-Marketista tai S:stä, vaan se on niinku 70% halvempi. Toi on siis, kyllä aikamoista. No se on aika kova väittämä, mutta siis niinku ollaan niinku raffisti tsiikattu, että jos me ostetaan niin perheen kanssa niin 2,5 muovipussellista safkaa
Lidlistä tai jostain muualta, niin se on, niinku, se on käytännössä niinku puolet tai kolmannes siitä se niinku hinta. Et se on niinku ihan jäätävä se säästö. Ihan järkyttävän kokoinen. Niinku, siis siltä se, tämä on niinku mutua. Voin olla väärässä. Nyt kaikki te, jotka suututte tästä KJS-ryhmässä, niin voi. Tämä on niinku mun henkilökohtainen kokemus asiasta ja myönnän sen pystyyn, se voi olla väärässä, mutta siis niinku järkyttävät säästöt ollaan koettu saavamme sillä, että me ostetaan, niin kuin ollaan menty Lidliin. Sitten tiettyjä Lidleitä, niin niiden naapurissa on Watkins, niin sitten jos haluat jotain vähän ekstraa, niin sä haet sen sieltä. Että sä hemmottelet itse niin. Ja tässä on niin kuin 2 ylivoimaisesti suurinta menoerää, mitä varmaan niin kuin itse kullakin on niin kuin elämässään, niin näin tekemällä niin säästyy ehkä 10, huntti tai 2. Ja ne on siis aina on hyvä ajankohta aloittaa pitkäjänteinen kustannustehokas säästäminen joko osakkeisiin, joko suoraan tai vielä tehokkaammin kustannustehokkaiden indeksirahastojen kautta. Ja jos haluaa vähän lisäboostisia, niin mä nostaisin ehkä 3. siihen listalle mukaan noi vakuutukset. Se on ehkä sellainen työmaa, missä moni sanoo, tai heittää hanskat tiskiin, että mä en ymmärrä näistä mitään. Mutta loppupeleissä se ei ole niin vaikeaa. Sun pitää vaan tietää, mitä sä haluat nyt suurin piirtein vakuuttaa itseltäsi. Teet sen vähän pidemmän listan, kuin sä ehkä tarvitkaan. Ja lähetät silleen, että hei, mä tarvin nyt tarjouksen niin kuin näistä yhtiöistä. Ja tässä on mun olemassa oleva niin kuin vakuutuskirja. Tee parempi. Niin. Siis sä kerrot vaikka, että sulla on niin kuin tarkasti, että asut tämän kokoisessa kämpässä ja tämmöinen autorekisterinumero tää ja tämän tyyppisestä, että mummo asuu meillä, että se on ärhäkkäluonne ja puolet hampaista puuttuu sitten, mutta sytyttelee joulukuusia ja muuta verhoja palamaan, kun se ei oikein näe kunnolla, missä se kynttilä on. Anna tarpeeksi tietoa. Oli ne niinku tarpeellisia ja tarpeettomia. Se on sitten vakuutusyhtiön tehtävä tulkita niitä sitten ja antaa sulle tarjous. Ja sen jälkeen sä näet siitä, että kun sulla on ne about samanlaiset tarjoukset monesta paikkaa ja yleensä ne vakuutukset kannattaa keskittää aina yhteen paikkaan. Eli mikä on se niinku yksittäisten vakuutusten hinta ja mikä on sitten se keskittämisetu siitä, kun sä pistät ne yhteen paikkaan. Sitten sä voit vielä miettiä, että okei, pidänkö nykyisessä paikassa vai siirränkö jonnekin muuhun. Ja sitten sä voit alkaa myös pelailemaan näiden kanssa, että sä kerrot sen toisen paikan, että hei, mä oon saanut niinku tästä vakuutusyhtiöstä paljon paremman tarjouksen, että mitä sä pystyt tekemään tälle, mä pidän vielä tässä samassa paikkaa. Niin yleensä siinä vaiheessa pystytään ehkä kaivaa vielä, okei, mä saat tämmöisen säälibonuksen -5 vielä sitten, että otetaan se pois, kun pysy tässä. Nyt on vuosi alkanut, ei haluta heti menettää asiakkaita tässä. Se on rankkaa. Niin siinä vaiheessa. Ja toinen juttu on vielä se, että suomalaiset on klassisesti ylivakuuttaa. Saatat vähän samantyyppisiä vakuutuksia monessa paikkaa. Sulla on jo niin kuin kotivakuutus ja sit sä kävelet Giganttia, otat taulutelkkari ja sit sulle myyjä myy sulle jonkun tuotevakuutuksen siihen kylkeen. Ja käytännössä ne on ihan saman asian vakuutukset. Tai sitten sulla on vaikka matkavakuutuksia monesta paikkaa tai ylipäätänsä tarvitse vakuutuksia. Niin, ja mihin sä tarvit vakuutukset? Et mikä on se pahin asia, mitä et jos jotain Suomessa tapahtuu, niin ei muuta kuin sinne kalliiseen sote-keskukseen sitten vaan hoidettavaksi. Et sä välttämättä tarvii vakuutusta. Et kannattaa ehkä tämmöinenkin ajatusleikki käydä tässä samassa yhteydessä läpi, kun kilpailuttaa ne vakuutukset. Niin, ja siis mietit sitä, että onko ne sun huonekalot minkä arvoisia. No sepä se, että vaikka koko irtaimisto palaisi poroksi, niin mitä sitten? Niin. Mutta se on kyllä totta, että siis vakuutusmaksut vuoden aikana, niin nehän on useita tuhansia euroja. Ja se on semmoinen juttu, että jos niistä pystyy nipistää sen niin 10 tai 15% tai 20 jopa, niin ja se on iso raha. Ne on ovelia ne vakuutusyhtiöt siinä, että kun sä kerran kilpailutat ne, oi vitsi, nyt mä saan hyvät vakuutussopimukset, mutta ne nostaa niitä jo vuosittain. Ne ei hirveästi pidä meteliä siitä, ne pistää uudet vakuutuskirjat ja kertoo, että mitkä ne vakuutusmaksut on. Suoravelotuksella kaikki. Sitten siinä lukee, että jos ei sua kiinnosta, niin sun ei tarvitse lukea tätä paperia. Sun ei tarvitse tehdä, me hoidetaan kyllä kaikki homma tässä. Me hoidetaan kyllä sun laskuttaminen tässä. Ne hoitaa sen homman, mutta se vaan niin kuin kertyy siinä. Mutta siis tämä on se pointti, että kaikki nämä yrityksethän tekee bisnestä ja ne yrittää tehdä mahdollisimman hyvää bisnestä ja sen takia niillä on koko ajan kannustimet yrittää saada sustamaan enemmän ja enemmän rahaa.
Ja sen takia niin kuin kuluttajan pitää niin kuin olla hereillä ja yrittää vähän niin kuin koko ajan taistella siinä. Taistella vastaan. Niin kuin, Eye of the Tiger -meininki, sä saat itse se sun oman henkilökohtaisen elämässä roki. Nyt sun täytyy pistää se biisi soimaan ja ottaa se homma haltuun. Niin, että se periaatteessa kerran kuukaudessa sulla on niin kuin, että kuukauden ensimmäinen päivä, niin sä teet tällaisen rutiinin, niin sä kilpailutat vakuutukset niin kuin tavallaan niin kuin osittain tai kokonaan tai mitä ikinä. Mutta tavallaan niin kuin, tämä on tämä niin kuin homman nimi, ja jos et sä sitä tee, niin saat niitä, niin kuin, sä kuulut niihin kannattavimpiin asiakkaisiin, mitä ylipäätänsä kenelläkään on missään päin maailmaa, ja varsinkin näissä vakuutusyhtiöissä, jossa vähän niin kuin oot hereillä ja kilpailutat asioita, niin alkaa tulosta syntymään. Näin. Sitten Lidlin lisäksi Tokmanni, aivan huikea paikka. Siellä niinku, siis saa halvalla niinku tällaista niinku perustavaraa, niinku kulutushyödykettä. Se me ollaan löydetty. Ja mä en tiedä, joillakin on jotain tällaisia ongelmia, että ei voi mennä niinku tällaisiin halpahalleihin ikään kuin niinku ostelemaan asioita. Pystytkö menee ilman kommandopipoa päässä sinne Tokmanniin? Siis totta kai. Mun silmissä musta henkii sellainen älykkyys, kun mä menen näihin. Ja ostan sieltä niinku isoja määriä jotain tiettyä asiaa varastoon. Mä luulen, että sä oot vaan jollain tavalla jäänyt koukkuun näihin Mr. Tokmanni mainoksiin. Sä oot mainosten uhri. En mä tiedä, että sitten toisaalta Tokmanilla menee hyvin ja Stockmannilla ei. Että repikää siitä jotain osviittaa, tulkinta vapaa. Sitten älä treidaa, älä veikkaa. Tai älä veikkaa, älä treidaa. Veikkaus on tunnetusti siis uhkapeli, rahapeli on niin kuin bisneksenä sellainen, että kun sä teet tarpeeksi paljon toista ja pelaat tarpeeksi paljon, niin sä häviät 100% varmuudella kaiken. Se ei ole mikään win-win, eikä nollasummapeli, vaan se on ehkä sellainen lose-lose-peli sitten. Se on ihan lose-lose-peli. Ja ilokseni olin huomaavinani jossain, että itse asiassa suomalaiset tämä pelikate tai mikä tämä summa nyt on, joka tulee veikkaus niin kuin liikevaihto tai mikä ikinä se nyt onkaan, niin se oli jossain niin kuin miljarditasolla tällä hetkellä, kun se vielä 5 vuotta sitten oli 1,7-1,8 miljardia. Et siis niin kuin laskenut ihan jäätävän paljon, että jengi on lopettanut niiden niin kuin tuulikaappi rahapelikoneiden niin kuin hakkaamiseen ja siitä isot peukut meille kaikille. Siis joudutaanko siellä nyt pienentää alkoholitarjoulun määrää täällä Veikkauksen Saariselän jossain Kelohonkamökissä sitten? No, ilmeisesti. Oi. Joo. Uusi vuosi ei ala heille hyvin. Niin, ja kaikki rahat, jotka säästyy sieltä, niin ne voi tunkea pitkäjänteiseen kustannustehokkaaseen säästämiseen, joko osakkeisiin, joko suoraan tai vielä tehokkaammin osakeindeksirahastojen kautta. Miksi kukaan enää säästää, kun eläkkeellä saa noin isoja korotuksia vuodesta toiseen? No koska me emme saa niitä korotuksia. Siis onko tämä nyt sellainen, että tämä nyt... Eläkeläiset saa, mutta me muuten emme saa, niin sen takia pitää säästää. Onko tämä nyt viimeinen valssi menossa eläkeläisille? Sitten nämä bileet jossain vaiheessa päättyy. Totta kai. Kyllä me se tiedetään. No, jos me vakavasti puhutaan, niin suomalainen eläkejärjestelmä on periaatteessa ihan niin kuin hyvä. Ja kansainvälisessä vertailussa ihan hyvä, mutta niin kuin meillä Rahapodissa moneen kertaan todettu, niin se on helvetin kallis. Ja nyt sitten kun näitä maksajia on yhä vähemmän, ja kuka se oli, joka tekoälyn avulla, ChatGPT-5 avulla oli selvittänyt, että jos syntyvyys on Suomessa jatkaa olla tätä niin kuin on 1,4, eli onko se 2,1, joka on, niin kuin ylläpitää sitä kansalaisten määrää, niin jos tämä nykyinen 1,4... Ei se olisi niinkään iso varmaan tällä hetkellä. Niin, ei, mutta jos se olisi se 1,4 jäisi päälle, niin paljonko on väkeä Suomessa vuonna 2100, niin arva paljonko on? 1 miljoona. 1 miljoona? Joo. Niin kyllähän se nyt ymmärtää, että jos tämä on niin kuin tämä trajectory, tämä suunta, ja meillä on iso läjä koko ajan niin kuin etupainotteisesti niin kuin huomattavasti enemmän eläkeläisiä kuin jengi on töissä, niin
tämä on yhtälö, joka ei tule kestämään. Tarkoittaako se sitä, että niitä on 1 miljoonaa ja niistäkin on eläkkeellä sitten joku 900 000? No niistä on 900 000 eläkkeellä ja se, niin kuin 50 000 saikulla ja 50 000 sitten teissä. Loput on siellä kaivoksessa, mikä on niin kuin perustettu tänne. No ehkä me nyt saadaan tämä maa käännettyä. Kyllä tämä niin kuin fiksua porukkaa on täynnä, kun oikein silmiin katsotaan. Jos katsoo näitä lapsilisiä, niin tiedätkö, heti lähtee. Jos ei muualta, niin maailmalta. Maailmasta puheen ollen, niin totta kai sitä niin kuin itsekkäisesti ajateltuna, niin saat Suomelta terveydenhuollon, päiväkodit, koulutuksen, kasvatuksen, niin kuin maailmanluokan yliopistotutkinnon, lähde matalamman verotuksen maahan. Se on nyt totta kai yksi tapa, millä sä voit niin kuin parantaa sun omaa elintasoa. Niin toki se sitten tarkoittaa sitä, että joutuu niin kuin kasvavassa määrin pärjäämään sitten omillaan, että sitten ei ole sitä valtiota, joka maksaa sulle 30% asumistukea, kun sä haluat asua Kensingtonissa tai Notting Hillissä tai wherever the fuck. Mutta vältä kuitenkin Belgia, Italia, Alankomaita ja Ruotsia, että nämä maat on tällaisia, jotka on näissä kärkikahinoissa Suomen kanssa näiden verotusasteiden osalta. Ehkä pitää lähteä sinne Sveitsiin niiden eläkkeellä olevien vuorineuvosten perään, jotka on siirtynyt Portugalista nyt Sveitsiin. No siis sanotaanko näin, että Sveitsissä nyt ainakin niin sote-kustannukset on niin kuin murto-osa suomalaisen sote-kustannuksen nähden ja sitä väkeä on niin kuin väkeen suhtautettuna, että kyllä ne jotain siellä tekee oikein. Ja ehkä sieltäkin löytyy joku paikallinen juustotili. Niin. Tai sitten me laitetaan Suomi kuntoon, mutta se on sitten jonkun toisen jakson aihe. Okei, vai tämmöinen vuosi, tämmöisiä pommeja me nyt löydettiin tästä heti, ei edes hirveästi tarvinnut penkoa, niin ne tuli saman tien nenille tästä. Kunnon tykäreitä ja sähikäisiä. Joo, ja siis en mä tiedä, siis tämä on nyt aika tällainen neutraali kattaus mun mielestä oli näistä muutoksista, mitä tuli, ja jos joku kuulijoista on eri mieltä, niin joku tärkeä kohta on mennyt ohi, niin pistäkää palautetta, että mehän kuunnellaan herkällä korvalla teidän palautetta, ja vaikka se ei aina niin kuin, ehkä sitä ei huomioida sillä tavalla isosti ja eetterissä, niin kyllä me ollaan niin kuin nöyriä poikia siinä mielessä. Että. Ja laittakaa jotain vinkkiä, niin me tehdään uuden vuoden lupaus. Me vähän jeesataan näitä suomalaisia firmoja, vähän niin kuin tämä Nokia-esimerkin tyylisesti, että mikä on pulassa, mikä mättää, niin katsotaan sitten, että pystyttäisikö me jollain tavalla iskeä nämä viisaat kuupat yhteen ja keksiä siitä sitten semmoinen oikea pelastus, että millä se firma lähtee uuteen nousuun. Juuri näin. Ja ehkä pitäisi sanoa jotain positiivista Nokiasta seuraavassa jaksossa, niin me saadaan positiivinen porofari sitten aikaiseksi. Joo, katsotaan se seuraava kerrasta. Yes. Ei muuta kuin kohti ensi viikkoa. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.